Otetaanko korttia? No voidaan, me ei pelata. Otetaan 3 henkilön mukaan. Joo, otetaan vaikka mun pikkueli mukaan. Ok. Se on ihan tässä viereisessä huoneessa. No otetaan vaan mukaan. Mennään nyt. Joo. Hyvä. Miten pelataan pikku Jussi? Pokeria, jos se käy sulle. No se on hyvä peli. Jaetaan, pojat. Kukahan voittaa? En mä ainakaan tiedä. Tiukkaa tulee. Mulla on kyllä aika huonot kortit, niin mä tänään ehkä vaihtaa. Vaihtaako joku muu? Juu, mäkin vaihan. Mä vaihan vaikka 2. Mä vaihan vaikka 1. Mä paljastan sen verran, että mulla on ihan hyvät kortit. Mä vaihan vaikka 1. No. Ei tullut mitään. Ota ne 5 korttia sieltä. Mä en kyllä voita tätä peliä. Heitetäänkö kortit tiskiin, pojat? Voidaanhan me koittaa. Nyt nähdään sitten kuka voittaa. Ja kuusi. Arkka, mitä pojat? No? Mä taisin voittaa peli. Täyskäsi. Voi jumalauta. Et oo tosissaan se. Niinpä, sä oot kauhean onnekas. No kattokaa mun kortteja sitten. 3 kurkoa. Vaikka palanen kärryä. Ja sitten 2 akkaa. Toisaalta en mä kyllä tiedä miten voi huita, joten... No mulla ei oo todisteita. Ihan sama. Uskot säkin, että mä en oo huijannut? Uskon, kunni. Mä taisin ottaa nää pojat. Mahtuuko ne kaikki sun käsiin? Niinpä. Ei taada, mut mä tuun. Kyllä nää kohta mahtuu. Sä oot toki kaasin. Miksi me mentiin häviämään rahaa me tulla? Niinpä. Miten näin pääsit